4, 3, 2, 1. Ai. Sieltä lähtee suoraan päästä oikeeta. Sitten lähtee ylös tiukempaa vasenta. Samaa pätkä kuin äsken. Se nyppy menee yli. Ja menee yli. Ja tiukempi oikea. Ja huomio, iso hyppy. Tän jälkeen huomio, iso hyppy. Lähtee vasenta ylös. Ja sieltä vähän tiukempi oikea verrattuna äskeiseen. Ja vasen heti perään. Ja vasen jatkuu yli. Ja sieltä menee oikeeta. Ja oikeeta. Ja vasenta alas. Ja oikeeta lähtee ylös. Ja sieltä ylhäältä heti vasenta. Pidempi. Ja jatkuu vielä. Menee yli ja oikeeta. Ja sieltä päästä vasen. Ja oikeeta. Ja menee yli. Ja vasen heti. Ja se menee yli ja lähtee alhaalta vasenta. Ja ennakkoristeys vasen. Ja risteys vasen. Ja oikeeta siitä. Nyt ollaan vähän pienemmällä tiellä. Ja vasenta. Kääntää. Ja sieltä kääntää vähän lisää. Ja yli. Ja päästä vasen. Menee vaan ja heti sieltä. Ja menee hiukan vasenta ja sitten lähtee oikeeta. Tiukempi. Ei oo anna mennä vaan. Ja sieltä lähtee vasen. Oikee. Vasen. Ja mailan lapa oikee. Ennakko. Nyppy ja mailan lapa oikee. Ja menee yli. Ja sit menee yli ja lähtee varmaan vasenta. Ja menee yli. Ja sieltä alhaalta lähtee vasenta. Ja ennakko risteys oikee. Risteys oikee. Nyt on isoa tietä. Sieltä oikeeta. Menee vasenta. Nyppy menee yli. Sen jälkeen vasenta. Menee. Ja hei, tiukempi oikee. Menee. Ja oikeeta siitä. Sieltä lähti oikeeta. Ja päästä vasen. Menee. Ja päästä vähän tiukempi vasen verrattuna äskeiseen. Menee vaan. Ja yli. Ja oikeeta loivaa. Ja toi on oikea loiva. Vähän kiristyy. Menee vaan. Ja vasen. Ja lähtee heti oikee. Ja vasen tiukempi. Ja nypyn jälkeen lähtee oikeeta. Ei paljon. Ja sit lähtee oikeeta. Ja menee yli. Lähtee oikee. Ja vasen. Yli.
maali.